You don't need much more. You have everything for living in this world name. You. Me ollaan Laura ja Elina. Meidän koulussa opiskellaan venäjää. Miettinyt, miksi venäjää kannattaa opiskella? Venäjää on tärkeää opiskella, koska tulevaisuudessa voi saada enemmän töitä. Ja voi enemmän toimia venäläisten kanssa. Rehtorilta, miksi venäjää kannattaa opiskella? If there is money, everybody looks crazy. But that is not the way out of your problem. You just want more and everywhere. Venäjää kannattaa opiskella. Teillä olikin mielenkiintoinen kysymys. Minusta venäjän kielen opiskelu, olen itsekin sitä opiskelua mukavaa. Venäjän kieltä on hyvä täällä osata, kun Venäjä on meidän iso naapurimaa. Ja naapurimaan kieliä on aina hyvä osata, että tulee heidän kanssa hyvin juttu. Ja Suomi kun on niin pieni maa, meillä on tämmöinen pieni tämä suomen kieltä puhuva porukka. Ja ympärillä meillä on sitten paitsi Venäjä, niin muutkin isot maat, niin suomalaisten kaikki olisi hyvä osata vieraiden maiden kieliä. Well, today you know you have everything already. You're ready, yeah. If you... Moi, minä olen Alina. Ja minä olen Irina. Venäjää tarvii opiskella, jos haluaa matkustaa Venäjälle. Matkustaa Venäjälle pitää osata venäjää, koska Venäjällä ei kaikki osaa suomea eikä englantia. Lauri. Minä olen Tinja. Me olemme käyneet Venäjällä Viipurissa. Ja siellä oli hauskaa, me käytiin syömässä. Ja käytiin eri paikoissa. Käytiin kaupoissa ja sitten käytiin yhdessä koulussa. mä oon Anni ja mä oon Nea. Mä oon Viivi. Ja me ollaan opiskeltu venäjää 4 vuotta. Of money to use, then give them to poor people. monipuolista, mielenkiintoista ja mukavaa. Well, someday know you have everything already. You're ready.